Björnin kasvettua täysikokoiseksi, meillä on tarkoitus alkaa harrastamaan erilaisia lajeja hänen kanssaan. Tänään halusimme totuttaa Björniä pyörään ja yleisimpiin käskyihin, joista on hyötyä tulevaisuudessa. Koska meillä ei ole vetolajeihin vaadittavia välineitä ja koska Björn on vielä keskenkasvuinen, oli tärkeää, ettei hän ala vetämään, vaan juoksentelee rennosti edellä tai vierellä. Alkuun harjoittelimme pysähtymistä komennuksesta. Hyvä poika. Täällä. Jes. Hienosti. Hep. Ja mennään. Björn, nätisti. Hyvä poika. Björn, seis. Seis. Hyvä poika. Tule tänne, tule, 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 tule. Hienosti. Hyvä. Kun pysähtyminen alkoi onnistua, vahvistimme jo aiemmin opittua kääntymistä käskettyyn suuntaan risteyksissä. Hyvä poika! Hienosti! Hyvä, Björn, mene tosi hienosti. Oikea! Hyvä, Björn! Hienosti, oikea! Jes, mennään, mennään. Hyvä. Harjoittelun jälkeen ajoimme pienen lenkin metsässä, jolloin Björni sai määrätä tahdin mieleisekseen. Björn, seis, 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 seis. Kiitos katsomisesta ja nähdään ensi viikolla.